Joo, huomenta vaan kaikille. Mä ajattelin pitkästä aikaa tehdä tämmösen videon. En oo vähän aikaa taas tehnyt, että siitä on jo niin paljon aikaa, kun mun piti aloittaa tää videoblogin pitäminen, mutta se sitten on jostain syystä jäänyt taas ja koulukiireitä sun muita. Mutta mä koitan aktivoitua, mutta se on vähän haastavaa välillä. Joo, mä ajattelin nyt mun täytyy lähteä kaupasta hakemaan työkalulaukku. Tai mulla on semmonen avoinnainen laukku kyllä, mutta mä en viittis sitä ottaa tonne koululle, kun siitä voi äkkiä joku nappasta jotkut työkalut matkaan ja näin poispäin. Niin mä saisin semmosen laukun, missä olisi vetoketju tai joku muu vastaava, että se saa kiinni, että sit se on vähemmän houkutusta kenenkään ottaa mitään työkaluja, mutta tuskin siellä nyt kukaan mitään varastaa, mutta joku voi aina tietty ottaa. Joo, mä ajattelin semmoista hakea ja sitten menin syömään vähän thaimaalaista ruokaa, niin se olisi vähän niinku päivän agenda. Joo, ei kun mitään. Eiköhän lähetä sitten. Tuletko sä mukaan? Tuletko? Tuleeko Relli mukaan? No siis tossahan on mun pakki. Mä tommonen avonainen tätä ei saa kiinni. Niin tosta on helppo napata sit joku työkalut, jos joku tarvii ja sit ne unohtuu palauttaa. Näin voi käydä. Mä laitan pyykit pesuun ja niin, ne on valmiita sit kun mä joskus palaudun. Ja ei sais varmaan jättää valvomatta, mutta näin mä aina välillä teen. Ei oo vielä mitään tapahtunut, mutta kerta se sit on. Joo, mä ajattelin niinku tämmösen pakin hakea. Tää on suht halpa. Ton saa kiinni ja en mä sit tiedä onks tästä. Ei se varmaan kovin kummonen pakki on, mutta ei se kovin kalliskaan sitten loppujen lopuksi oo, että kaikkihan ne maksaa, että jos sä haluat kunnon jonkun työkalupakin, niin saat laittaa 100 sen heti, että se on vähän nihkeä laittaa niinku välttämättä kouluuta varten mitään tommosia. Ja kun ei tässä mitään yritystoimintaa rupea tekemään, niin turha laittaa, kun ei saa mitään työkalujen vähennyksiä ja mitä muutakaan, niin aika turhaa kyllä. Joo, lähdetään hakee pakki. Jaa, nyt tultiin tähän jolalle ja Kaarin ajatus mennä, kun ei Turussa ollut, niin myös hakee laukku pois. Tuolta löytyy. Hiukan saa hakea taas, että mikähän se näistä nyt oli, mitä mä kattosin. Onko se tää näin pieni? Ei sitä... Oliks tämä? Hetkinen. No niin, täältä se löytyisi. Tuo saa läppäri jos tarvii, mutta tuskin tarvittaa, mutta tän... Otetaanko me tämmönen? Kehtaako tällä nyt liikkuu? Voi joku kun on liukas. Ei, nyt on laukku hankittu. Toivottavasti on hyvä sitten. Mites tämä auki? Noin. Otetaan se kyytiin ja lähdetään kaupan kautta syömään. Nällit.
Joo, nyt on Lidlissä käyty ja muutama energiajuoma lähti mukaan ja näin poispäin. Niin. Nyt kello on 20:12, niin ravintola aukeaa 12, niin menee susta sopivasti kun pääsee autolla perille, niin on auki, niin saa lounasta. Let's go! Jaha, kello on 12, niin pääsee lounaalle, että tässä on tää paras thaimaalainen ravintola, jossa tulee käytyä liian usein. On hyvä, on hyvä. Suosittelen. Siellä onkin lounasta ja lounaskyltti, mutta joo, lounasta oli suoritettu ja oho, niin täynnä taas, että taas jaksoa muutaman tunnin. Nyt täytyy lähteä varmaan kotiin ja päiväunille. Katsotaan mitä keksitään. No, kotiin. Jaha, mä rupeen laittaa tätä pakkia vähän. Tai tästä vanhasta pakista nämä työkalut tähän uudempaan, niin katsotaan, että kaikki mahtuu kyytiin ja mukavassa järjestyksessä. Vai mitä Viiru? Haistelee jo. Joo, no mä teen. No niin, sinne tuli laitettu työkalut. Mulla on pari vielä tuolla toisessa paikassa, mutta täytyy ne hakea vielä ja kai näillä pääsee alkuun ainakin, että jonkin suuntaan. Mä oon vienyt 2, tuossa on tuo laaseri ja ledivalo, niin niihin patterit jostain vielä, niin sit pitäis olla homma kunnossa. Jaha, nyt onkin. Ottaa ruokalevakki kunnossa ja kaikki muukin on kunnossa, niin tuon ruveta ruokalevolle. Vai mitä Viiru? Joo. No joo, eikä siinä sitten, että tämmönen lyhyt vlogi ja mä koitan saada viimeistään keskiviikkona tekoa-tuuden, että jos mä saisin koulussa vähän kuvattua, kun me kytketään siellä jotain, niin näin poispäin. Niin. Eikä siinä. Kiva kun katsoit ja mukavaa seuraavaa viikkoa. Moi!